Jees, moro. Nyt vähän easimmissä meiningissä tässä. Jätkin kanssa saatiin leiri oikeastaan pystyyn. Teltta vaan puuttuu tosta, mutta se ajateltiin tuossa vähän myöhemmin laittaa. Nyt ollaan tässä keittämässä vettä. Ajattelin tässä jufeet imasta ennen kuin tohon sitten pastat. Nescafe Classic. On tää parasta kahvea mitä melkein täältä saa, mutta kyllä tässä Sloveniasta saa yritettävän hyviä kahveja. Jimbo äänittelee tossa jotain taustaa johonkin biisiin. Ei hassumpi. Maista haluatko väkevämmät vai onko smoothie? Tää on helvetin jees. Ei. Vielä hetki. Jep. Onne. Ne on just hyviä. Huomenta. Kello on 6-7 väliin. Pakko lähteä liittää tästä. Meillä on vähän jokikartin kanssa ollut ongelmia. Naama olisi vielä näytä. Niillä on vähän eri käytäntö ollut, että mitä tässä saa tehdä ja millä tavalla hengailla ja kalastella. Tuo on ihan täynnä taimenia tuo joki. Ne näkee tosta tuon niin kirkasta vettä. Ei paljon meillä asiaa kyllä kalastettu. Seuraava kerran meidän naamat on nähdä, niin muutama 100 € sakko. Pakko lähteä vetämään tästä tässä liikkumaan eteen. Saatana, tää on kylmää! Ai vittu, että oli kylmää. Perkele! Tää virta vie nyt mennessä, saatana! Ai vittu! Eikä ollut kylmä. Saatana, ihan vitu kylmä. Tuo muni asti päin. Astakaa vittu. Jimi märät housut. Meikälikin aika märät. Meikälle märät, kun meikä pysty käärimään nää tarpeeksi pitkälle. Nyt lähdetään tohon aamukahville. Jos löytyisi tästä kylästä joku sumppimesta. Kuitenkin vähän viileä tällä vielä. Jätkillekin noin märät kuteet. Lähdetään kahvit hörppäämään. Katsotaan tänne päästä tuonne alajuoksulle. Siellä olisi vissiin, missä on joki laajenee ihan helvetisti. Siinä tulee yli joku. Ei kai sitä järveksi voi sanoa siinä. No voi kai sitä. Mistä mä tiedän mitään. Se on joku lampi tai mikä se joe uoma. Niin kahtois löydettäisiin se tuolta. Ei me ainakaan tänään vielä. Eikä tänään olla vielä löydetty. Aika pitkällä kävellyt tän joen varten. Nyt jumpen derby.